aikaisemmin olen ollut työssä paitsi tuolla käytännön terveydenhuollossa, terveyskeskuksissa ja sairaaloissa, niin myöskin työterveyslaitoksella kahteen otteeseen. Ja sitten kaikkein pisimpään tässä sisäilma-alan tutkimuksessa Kansanterveyslaitoksen eli nykyisen Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen palveluksessa parikymmentä vuotta. Sisäilma-asioissa kaikkein tärkein suomalainen sisäilmaongelma on ilmanvaihdon riittämättömyys. Se on ylivoimaisesti tärkein. Se on 80% kouluista ja päiväkodeista ja suomalaisista asunnoista. Mutta toiseksi tärkein asia on ollut tämä kosteusvauriojuttu. Ja missä on vettä, niin siellä on myöskin mikrobeja. Ja sitten missä on kosteutta ja mikrobeja, niin sinne tulee omin jaloin käveleviä otuksia. Uskokaa tai älkää, niin suomalaisissa rakennuksissa on navettaympäristöön kuuluvia varastopunkkeja. Siellä on hyönteisiä, torakoita, sokeritoukkia, jopa sairaalarakennuksissa tämmöisiä omin jaloin käveleviä otuksia. Rakennuspölyä, radon, kaasua, asbestikuituja ja muita kuituja. Eli meillä on niin kuin kokonainen keitos sekä mikrobiologiaa, orgaanista pölyä että sitten kemiallisia altisteita, missä meidän lapset ja nuoret opiskelevat ja työtä tehdään. Ja tosiaan 500 000 kansalaista arvioidaan altistuvan koulu-, päiväkoti- ja muussa julkisessa rakentamisessa. Siellä on sitten myöskin varuskunnat, siellä on yliopistot ja monenlaiset muut oppilaitokset kuin koulut ja keskiasteen oppilaitokset on itse asiassa pahemmassa kunnossa kuin peruskoulut. Ja mikä valitettavinta myöskin meidän sairaalarakennuksemme ovat huonossa kunnossa. 15% sairaalarakennuksista odottaa kiireellistä korjaamista tai on jopa purkukuntoisia kuin tämä Helsingin lastensairaala. Ja nyt ilmoittautui jonoon sitten 4 muuta yliopistollista keskussairaalaa, jossa lastentautiklinikka on sellaisessa kunnossa, että siellä henkilökunta sairastuu ja lapsetkin ovat vaarassa. Ja nyt siis todellakin terveydensuojelulaki, joka sitten koskee kansalaista, koululaista, päiväkotilasta ja vanhusta laitoksessa ja potilasta sairaalassa, niin siellä puhutaan nimenomaan tämän riskin tunnistamisesta ja siihen puuttumisesta. Ei ole mitään järkeä jäädä odottamaan sitä pysyvää sairastumista, vaan tunnistetaan riski, poistetaan se, koska se on kaikkein järkevintä ja halvinta. No, valvontaviranomaisia on koko legio ja ne sitten toimivat eri kunnissa ja eri alueilla vaihtelevalla tehokkuudella. Terveystarkastajille on pitkät jonot. Jos sinne asukas omasta asunnostaan tekee tämmöisen haittailmoituksen tai koululta otetaan yhteyttä, niin siinä menee semmoinen 8-9 kuukautta helposti, että sinne kukaan edes tulee käymään aistinvaraista arviointia tekemään. No, tämä on ehkä tämän esityksen tärkein kalvo, eli tässä nyt kerrotaan siitä, että kuka sairastuu, siis kuinka moni sairastuu ja mihin sairastutaan, jos meillä on ongelmallinen huonetila. Jos katsotte tätä kolmion alinta osaa, siellä lukee ärsytys ja yleisoireet, infektioiden yleistyminen, poissaolot ja työtehon lasku. Tämä koskee tämä alin osa tätä pyramidia niin suurinta joukkoa ihmisistä. Jos me panemme 1000 ihmistä töihin tämmöiseen epäterveelliseen taloon, niin 60-70% kokee jonkinlaista haittaa siitä. No jos ei mitään tehdä, niin sitten joku tästä porukasta alkaa jo oireilla vaikeammin, eli siirrytään tuohon keskivaiheeseen. Siellä on kroonisia oireita. Tässä vaiheessa osa jo jää sitten pysyvästi sairaaksi. Heille jää herkkyys reagoida muualla. Vaikka heidän olonsa tilapäisesti kohentuu, niin heillä on tämä ympäristöherkkyys sitten reagoida muille ärsykkeille muissa tiloissa. Ja sekin jo tekee elämän aika vaikeaksi. Ja sitten tuolla ylhäällä on sitten tuo pieni porukka, eli onneksi vain osa sairastuu vakavasti, mutta sekin on harmillista, koska kaikki nämä periaatteessa voitaisiin estää. Ja pois altistumisesta, tavalla tai toisella, joko siirto väistötiloihin, parakeihin tai sitten näissä tapauksissa, jotka eivät ole hälyttävän vakavia, niin sitten voidaan ajatella tämmöistä ilmanpuhdistetta myöskin. Kaikkein pahimmista tiloista on lähdettävä yksinkertaisesti pois. Mutta kaikkein tärkein on tässä tämä nopea toiminta. Nyt tarvitaan nopean toiminnan joukkoja, jotka ymmärtävät sisäilman laatua mitata ja terveyttä mitata. Ja tällä tavoin saatetaan jo suuria säästöjä aikaiseksi näille köyhille kunnille. Tietysti sitten ministeriöt tässä työskentelevät kuumeisesti, erityisesti ympäristöministeriö ja hometalkoot.
ja on erilaista rakennusterveysasiantuntijakoulutusta, korjaamisen kouluttamista, terveysriskin arviointia ja niin edelleen. Ja kaikkeen pitäisi olla riittävä koulutus ja sertifiointi, ettei tehdä sitten vääriä asioita. Ja esimerkiksi tämmöinen keskustelun alla oleva asia on tiivistyskorjaus. Eli sitä homeista rakennetta ei yritetäkään sieltä poistaa, vaan tiivistetään ja koteloidaan ja kapseloidaan ja sinne se jää ja sitten ihmetellään, kun oireilu jatkuu. Ja tästäkin on hyvin niukasti, kummallista kyllä, terveystutkimusta olemassa näistä erilaisista korjausmenetelmistä. Tiedetään, että kun korjataan perusteellisesti, se onnistuu ja oireet katoavat, mutta tästä tiivistämiskorjauksesta ainakin minulla on huonoja kokemuksia. Ja kun tehdään jotakin, tehdään sitten niin, että myös terveyttä seurataan ennen toimenpidettä ja sen jälkeen, jotta saadaan se tulos, kustannushyöty ja vaikuttavuus esille. Onko siinä tehdyssä toimenpiteessä olla oikeilla jäljellä, tehtiinkö tarpeeksi ja riittävästi. Ja tähän on olemassa validoituja lomakkeita. Kaikkein nopein ja halvin mittari on se terveyden mittaaminen ennen ja jälkeen, jolla saadaan se hyöty esille. Ja tällaisena pika-apuna tosiaan niin kunnissa käytetään näitä erilaisia ilmanpuhdistimia, väistötiloihin siirtymisiä ja sitten ne, jotka ovat kaikkein vakavimmin jo herkistyneet ja oireilleet, niin ne eivät sitten pysty tämänkään toimenpiteen jälkeen ehkä sieltä olemaan. Heidän elämänsä pitää järjestää sitten toisella tavalla. Riittävää ilmanvaihtoa ei saa unohtaa, eli se ilman putsarikin putsaa sitä ilmaa, mitä siellä on käytettävissä. Jos ilma ei vaihdu, niin se tietysti se asia pitää hoitaa myöskin kuntoon. Mutta joka tapauksessa meillä on iso ongelma ja monenlaisia ratkaisuja, niiden yhdistelmiä varmasti tarvitaan. Mutta aina kun sanotaan, että ei tiedetä, niin siinä kohtaa minua alkaa hermostuttaa, koska tietoa on aivan valtavasti. Sen lukeminen ja omaksuminen ja soveltaminen on se, mikä on ongelma. Ja tietenkään terveyteen liittyviä asioita ei tarvitse kaikkia mekanismia tuntia, jotta voimme ryhtyä ennaltaehkäisiin toimenpiteisiin. Ja mikä sitten selittää tämän homeoireisen potilaan sairastumisen sitten kemikaali- ja hajusteyliherkkyyteen, siitäkin asiasta on jonkun verran tutkimuksia olemassa. Ihan kaikkia aukkopaikkoja ei ole vielä täytetty, mutta osan asiasta selittää tosiaan se, että sitä mikrobiongelmaa on yritetty ratkaista ruiskuttamalla sinne pinnoille erilaisia kemiallisia aineita, jotka voivat ihmisille olla allergisoivia tai toksisia tai aiheuttaa keuhkovauriota ja muuta kummallista. Jos se tutkiva lääkäri ei tiedä sitä aineesta mitään, sitä ei kerrota, että tämmöisiä aineita on käytetty, niin on hyvin vaikea sitä potilastakin sitten tutkia. On kyllä sekä suomalaisista että ulkomaisista tutkimuksista osoitettavissa, että tämmöisten kosteusvaurioiden mikrobien altistus on lapselle paljon haitallisempaa kuin passiivitupakan hengittäminen. Se ei yllä sille riskitasolle kuin sen henkilön oma tupakointi on, mutta se on siinä passiivitupakoinnin ja tupakansavun hengittämisen välimaastossa. Meillä on useita tutkimuksia sekä työterveyslaitokselta että kansanterveyslaitokselta, jotka osoittavat, että lapsen astmaan sairastumisen riski on 4-kertainen, jos hän on tämmöisessä kosteusvaurion mikrobialtistumisessa. Ja nyt viimeisin eduskunnan tarkastusvaliokunnalle annettu raportti arvioi, että esimerkiksi koulurakennusten sisäilmaongelmiin puuttuminen ja korjaaminen maksaa itsensä takaisin 3–5 vuodessa. Se ei ole siis kulu, vaan se on investointi. Se ei ole pelkkää miinusta, vaan sieltä tulee paljon plussaa, saadaan rakennukset kuntoon ja saadaan ihmiset terveiksi, kun se tehdään ajoissa. Ja sitten tosiaan tästä asiasta on olemassa paitsi näitä väitöskirjoja, niin myöskin kansantajuisia oppikirjoja ja muuta kirjallista materiaalia olemassa. Tämä Sari Timosen ja tämän Jari Valkisen kirja. Siellä biologia on aivan loistavaa luettavaa, ainakin näin asian vihkiytyneille, ja varmaan ei-biologitkin löytää sieltä paljon hauskaa näkökulmaa